PSS Fosu-lehdistötilaisuus olisi kyseessä ja paikalla on Fosun päävalmentaja Tomi Siren, PSS:n tämän päivän paras pelaaja Petri Mäki ja PSS:n päävalmentaja Jukka Ruotsalainen. Tomi Siren, tänään tuli 10-3 tukkaan. Millainen maku jäi pelistä? Ensimmäinen ja kolmas erä 7-0. Toinen erä 3-3. Numero kertoo peistä. Teillä on porukka heikentynyt aika paljon viime kaudesta, että viime kaudella kuitenkin divarin tuolla kärkikahinoissa mukana. Mitä pitää tehdä, että ei tule tippuminen kakkoseen? Ei siinä mitään. Meillä oikeastaan on tuossa yksi ongelma tuossa pelissä. Me tehdään hirvittävä määrä virheitä pallollisena. Tänäänkin 5-6 maalia meidän omiin tulleista maaleista tulee pallon menetyksestä omalla. Ne täytyy pystyä pallollisena pelaamaan paremmin. Tukemaan sitä pallollista pelaajaa, antaa sille apua. Kova harjoituksen kautta. Ei tähän muuta reseptiä. Töitä. PSS:n paras pelaaja tänään Petri Mäki. Eilen tuli jo ihan hyvin pisteitä ja tänään tuli vähän enemmän. Kerro vähän tämän päivän pelistä. Se ei ole hyvä peli. Tulee se jotenkin vaan parantaa tässä äidestä. Entäs PSS:n päävalmentaja Jukka Ruotsalainen, millainen maku sulle jäi? No voitosta pitää jää hyvä maku sinällään, että vetää siinä oikeastaan parannettiin, mutta kokonaisuutena edelleen paljon tekemistä ja tietyllä tavalla semmoinen. Toivottavasti se laukaisi semmoinen pieni kipsaus tuossa lopussa, että kyllä tänäänkin näkyy ehkä kaikilla muilla, paitsi tuolla kokeneella porukalla ei tietyllä tavalla vielä semmoista jännitystä ja tutinaa ollut siinä, mutta ehkä muilla näkyy varmaan vähän katteltu itsekin kolme tappia tuossa ja nuoria kavereita ja semmoinen tietty puristus siihen, kun semmoinen pakkotila, että jos se nyt vähän tuosta laukaisi, että viimeinen erä sinällään hyvä, että yksi askel eteenpäin eilisestä ja toivotaan, että se nyt jatkuu tiistaa harjoituksessa se nouseva trendi. Tomi Siren, teidän parhaana pelaajana palkittiin tänään maalivahti Jarno Prihti. Kerro vähän hänen pelistä. Jarno pelasi ihan hyvän pelin. Se olisi ehkä voinut jonkun muukin palkita tänään, mutta yksi niistä onnistuneista, niin tai 2-3 pelaajaa tänään. Ja ne oli ihan mies paikallaan muutamissa tarjoissa. Ihan jes. Petri Mäki, sun pisteet tänään koostu yhdestä maalista ja viidestä syötöstä, eli ketjukaverille lavat kuupana. Kerro vähän teidän ketjusta. No, me ollaan pelattu monta vuotta yhdessä ja me ollaan ollut paikka koko kauden ajan. Mutta pikku on hyvä osuus. Pelaa selkeä semmoinen rooli siellä. Ihmiset alkaa tietää oman paikkansa. Välillä osa tai näin. Timo, laitoit uudet ketjut tähän näin. Oliko se avain voitto? No ei voi sanoa niin kuin eilinen aineketju, joka jää ennalleen tekisi 8 maalia. Kyllähän avain on siellä ja edelleen pitää tosi paljon miettiä. Vaihtiinhan me vielä tuohon viimeisen kerran. Mentiin kahteen ketjun sen toisen erään puolessa välissä. Saahan Turusen Matti tulee nyt Norma mukaan tuossa viikolla ja vaikka Tatu takaisin vahvuuteen. Pikkusen saadaan pelivaraa. Toivottavasti kova duuni itselle ja jätkillä saadaan 2 muuta ketjua toimia tuohon rinnalle. Että ei vieläkään ehkä löytynyt. Että katsotaan mitä tehdään. Huominen aikaisuus miettiä. Saadaan sinne vähän tasaisemmin jaettua tuosta. Tomi Siren, seuraava peli Fosulla on Karhut kotona. Minkälaisella eväillä lähdetään pelaamaan porilaisia vastaan? No, tällä hetkellä tuossa sarjassa nyt on 4 joukkuetta, joista yksi tulee säilymään. Karhut on yksi niistä, me ollaan yksi niistä, se on kotipeli. Ei varmaankaan tarvitse paljon miettiä, mitä siitä pelistä tarvitaan. Meidän on pakko voittaa se peli. Meillä on nyt ollut 4 peliä kotona, 9 vieraissa. Vähän vaikea syksy siinäkin mielessä, mutta Karhut peli meidän on pakko voittaa.
siitä lähdetään. Kausi nyt puolessa välissä. Fosuilla on ollut vähän synkkä syksy, mutta miltä näyttää kevät? No kyllä me parannetaan koko ajan, että ei tänäänkään ehkä ero ollut ihan noin iso, mitä maalit näyttäisi. Tämä viimeinenkin erä, niin me sössittiin paikkamme PSS käytiin aika hyvin. Mutta sanotaan, että kun me päästään kotona pelaamaan enemmän, niin kyllä mä väitän, että pisteitä rohisee. Töitä se vaatii. Petri Mäki, kausi on puolessa välissä tosiaan. Miltä tuntui syksy ja mitä voidaan odottaa Petri Mäeltä loppukaudesta? En mä tiedä, mun mielestä ollaan parannut koko ajan. Koska mä ehkä ensin päin nimenomaan. Alku oli vähän semmoset junnut piti meidät pystyssä. Mä vähän lämmittiin vissiin vasta. Kausi eteni. Kommentti välillä kovaa kesää. Mä ylikuntauksen alukkaavasti. En mä tiedä, jatketaan tällä tavalla. Kyllä hyvät näyttävät, ei mulla sen kummempaa. Puhutaan niin kuin, en mä pysty puhua kuin meidän tällä hetkellä. Parantunut koko ajan. Kyllä mä uskon, että se jatkuu samalla, kun saadaan hyvän fiilistä. Sulla on ollut tässä pientä vaivaa. Miten aiot lääkitä joulutaululla? Leppäilemällä varmaan. Jukka Ruotsalainen, seuraava peli on taas kotona. Vanhaa omaa seuraa vastaan. Miltä tuntuu lähteä pelaamaan kuopiolaisia vastaan, jossa on omiakin entisiä pelikavereita? Niin on paljon varmaan pelikavereita ja niitä, joita on valmentava. Tosi hienolle tuntuu ja toivon, että niin kuin, jos puoliakaan sitä innosta, mikä mulla on todistuta, kun tarttuu jätki, niin näyttää helkkari hyvältä. Jo, vastassa tosi hyvä joukkue. Moni ei tajua, tekee varmaan tällä hetkellä eniten harjoitusmäärällisesti töitä koko sarjassa ja kehittyy. Et pitää olla tosi varoilla kaveripäivävalmentaja ja vanha minun oma valmentaja. Että siinä on paljon mielenkiintoisia juttuja, sitten se tulee vielä tuolla livenä netistä. Itsellä on ainakin hyvä kutina. Tarkoitus on samoin itse lähteä viikonlopuksi pelin jälkeen. Aika paljon omaa viihtyvyyttä palantaa, kun voitetaan. Mutta into on paljon ja 3 peliä halutaan 6 pistettä, niin sen jälkeen on sanottu, että on hyvä syksy.